Hei rakkaat ystävät, lämpimästi tervetuloa jälleen kerran Fantastic podcastin pariin. Mun nimi on Lauri Kaivoluoto, mulla on täällä juontajakollegana Ali Jahangiri ja kiva saada vieraaksi oikeasti välillä taas länsimaantalaisia. Martsarista Amorfiksen perustajajäsenet Jaan ja Tomi. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Hauska olla täällä. Vähän ehkä tolleen latautuneesti sanoin, että kiva saada martsarilaisia ja länsimaantalaisia. Koska siis mä asun tossa ihan me ollaan siis tällä hetkellä Martinuksessa nauhoittamassa kuvaamassa tätä podia ja mä asun tossa ihan vieressä Martinlaaksossa ja siis te ootte molemmat niinku, ootte sitä syntynyt ja niinku born and raised Martsarissa ja asunut. Kyllä niinku voisi sanoa, joo. Itse asiassa mä oon alun perin syntynyt Ylästöön, mutta sitten mä oon ollut siis vissiin vuoden vanha, kun mä ollaan muuttu Martinlaaksoon, eli käytännössä joo. Kyllä. Ja mä oon muuttanut siellä Laajavuoren kujalle siis synnytysosastolta suoraan. Eli se oli vielä keskeeräinen se koko rakennusprojekti silloin 73. Että siinä asuin elämäni 18 ensimmäistä vuotta. Ja tiedätkö, mitä nämä herrat just äsken sanoi vielä tuossa? Sä et ollut tästä, mutta ne oli silleen, että tästä Martsarista ainoa mesta, mikä ne tunnistaa, on nimenomaan tämä sali. Mitään muuta ei. Kaikki on niin kuin ympäri muuttunut. Millä tavalla? Mikä oli semmoinen, niin kuin, milloin te olette viimeksi käynyt ensinnäkin täällä ja sitten mikä oli semmoinen, että wow, mikä juttu toi on? No itse asiassa mä käyn täällä aika usein nykyään, kun muutsi asuu täällä taas vaihteeksi. Mutta siis nyt kun täällä käy ja muuta, niin siis silti tulee ihmeteltyä koko ajan tätä, että kyllä täällä on muuttunut kaikki siis niinku rakennukset, niinku nämä rakennukset niinku ulkoasut ja kaikki on niinku pantu uusiksi ja tullut paljon kaikkea uutta, niinku ostarit on uusi, ihan uusia steissejä uusi kaikkea. Niin kuin Tomi sanoi, että tämä Martinus on varmaan uimahallin lisäksi niinku ainut, mikä tunnistaa sen niinku rakennuksena niin ensisilmäyksellä. Niin. Rakennettu tosi paljon uutta ja niinku fressattu. On se joo, mutta sitten toisaalta, no joo, siis kyllähän ne niinku oikeasti alkoi olla. Mehän soitettiin siellä Ostarin itse asiassa päättäjäisissä, koska se oli joskus 8 vuotta sitten. Että olihan ne nyt jo, ja se koulu oli jo vissiin aika homeinen luola, mutta vaikea tunnistaa. Siitäkö ääni? Ilmeisesti joo, se voi olla jo. Se auttanut sitten myöhempiä lauluuran synnyssä. Vähän asbestiin keuhkoista. Mutta siis täällä Martinuksessahan mä muistan, kun tää on rakennettu. Mä en tiedä vuotta, mutta siis mä muistan, kun tää oli uusi, koska tuossa oli koulut vieressä, yläaste ja alaaste. Ja täällähän oli sitten niinku keikkoja. Täällä on ekan kerran nähty Pistepirkot ja Melroseit. Ja se on ollut siis ennen kuin Pistepirkot veti vielä englanniksi mun mielestä. Joo. Ja olisiko ollut Ballsia tai jotain. Oli joo, kaikki nähty aika paljon vantaalaisia bändejä tosi paljon. Käytiin tästä tsekkaa. Muista, kun me hengattiin tuossa, kun tätä rakennettiin, kun on se Raksa tuossa vielä, niin muista, me käytiin sen Raksalla, niin sinne saanut mennä, eikä pitäisi kiellettyä totta kai, että Raksalaisen, mutta me siinä elätiin seikkailemaan. Ja skeitattiin talvisin parkkihallissa. Joo. Sitten tuli aina joku valittaa. Joo, no mutta kyllä me tuossa yritettiin Alin kanssa skeittaa siellä tänään aikaisemmin, niin silti tultiin silti valittaa. Miksi sä mua vedät tähän? Kukaan ei usko, että mä skeittaisin. Se on ihan totta. Mä oon ainoa tyyppi, joka, että jos mä menen skeitin päälle, porukka pelkää, että se menee rikki se lauta. Lauta tai sinä. Mutta mä ajattelin, että puhutaan tänään vähän siitä, että kun te olette kuitenkin niin kuin maailmalla varmaan niin kuin yksi tunnetuimpia suomalaisia bändejä, niin sitten tavallaan siitä matkasta, miten se on lähtenyt tästä niin kuin Martsarista sinne, että kun se ei ole varmaan ihan niin kuin kuitenkaan sormiin napauttamalla niin kuin tapahtunut, niin miten se niin kuin tavallaan, mistä se lähti, milloin te aloitteko te vaan soittaa kimpas? Siis meillä oli ensimmäinen bändi. Tunsitteko te niin kuin nuorena? Siis me tutustuttiin jossain, me asuttiin viereisellä pihoilla. Ja sitten me oltiin, olisiko Snoopy ollut 11, mä olin ehkä 12, ja sitten me tutustuttiin ja jossain tämmöisessä pommisuojadiskossa, mitä silloin oli. Sitten me päätettiin siitä lähteä, niin meillä oli treenikämppä, siis kuulostaa nyt hienoa, että meidän pihan pommarissa oli tämmöinen pommisuoja, missä meillä oli nähty Waspin videot, niin päätetty heti perustaa bändiä, ja sitten meillä oli jotain pahvitynnyreitä ja oli niinku sähkökitaraa sitten ja tämmöistä, niin päätettiin lähteä äänittämään biisiä. Sitten me perustettiin ensimmäinen bändi nimeltä The Animals, josta siis myöhemmin sanottiin meille, että semmoinen bändi on jo olemassa. Ja sitten me oltiin, että jotain vanhoja kubbeja, että me ollaan paljon parempi. Ei sillä ole mitään väliä. Mutta siitä se niin lähti tavallaan siitä 12-vuotiaasta suunnilleen, että sitten meillä oli yhteisiä bändejä. Joo, ja totta kai varmaan just siitä, kun sit kävi niinku ilmi, että me dikkaillaan just samanlaista musaa, just Waspia ja Kissia ja Iron Maidenia ja AC/DC tai yms. Joo, tosiaan mä muistan vielä, että äänitettiin se kasetti ja sitten me mentiin takaisin sinne diskoon soittaa sitä
kassuu. Niin, vähän niin kuin ylpeänä. Siis kävittekö te äänittää ennen biisin kesken tämän diskon? Kesken, joo. Sitten me tultiin takaisin ja soitettiin siellä diskossa. Sitä mä muistan, että oliko ihmiset mitenkään niin kauhean vaikuttaneita. Missä vaiheessa teidän koulukiusaaminen sitä on? Kuka alkoi? Mutta mun mielestä on aika vakuuttavaa, että niinku kesken. Olitteko se silleen, että okei, no ei, tämä musa nyt täällä diskossa ei ole ihan niinku meille sopiva. Että käydään sitten vaan menette siihen, nauhoitatte biisiä. Mun mielestä on mä ihmettelen, mä en ole ainakaan mitenkään kovin semmoinen introvertti ihminen, että mä ihmettelen, että mitä sitä on pienenä tapahtunut, että mitä tommoinen on voinut tapahtua. Mutta siis se oli ihan luontevaa jotenkin. Että mutta olitte jollain musaluokalla tai mistä se niinku... Ei me oltu samassa koulussa sillä. Mä olin niin suomalais-venäläisessä koulussa, Tomi oli koulussa täällä Martinlaaksossa. Mutta siis satuttiin vaan tapaa siellä ja muuta. Mä en ollut siis musaluokalla itse kertaakaan. Mä tulin siis myöhemmin sitten tuohon Martsarin yläasteelle. Niin. Mutta ei me niin musaluokalla oltu, että se olisi sisäkään. Mutta mistä te olitte oppinut niin soittaa niitä instrumentteja? Ihan itse vaan? No vaan niin kuin itse ja mun faija oli niin muusikko, että meillä oli himassoittimia ja muuta. Tälleen, että sitä kautta kun se innostus sitten tuli, niin kyllä sitten niinku, katskitat ja muuta hommattiin ja tälleen näin. Ja tämähän ei vielä tarkoita, että me osattiin vielä silloin soittaa. Ei siis todellakaan. Se oli aika onkohan se teidän ensimmäinen biisi jossain vielä talle? Vitsi, se olisi kova kyllä. Se olisi kyllä kova. Mä toivon taas sydämeni pohjasta, että sitä ei löydy mistään. No. Koska mulla on siis, mä aikana tehnyt sellaista ohjelmaa kuin Ali Show, tuolla Ylellä. Niin meillä oli semmoinen tilanne, että mulla oli Red Rama tulossa sinne vieraaksi. Ja hän ei siis tiennyt, ja mäkään en tiennyt, mutta siis mun sen aikainen tuottaja oli ollut aikoinaan Yle X:llä tällaisena niin kuin musavastaavana, ja se oli ottanut vastaan näitä demoja. Niin se oli säilyttänyt Red Raman ensimmäisen Ylelle lähettämän demon, ja se oli mielenkiintoista, koska kun hän tuli sinne paikan päälle, me pistettiin, se oli sille ihan niin kuin sille, että mistä sä oot löytänyt. Siis tämähän on kadonnut siitä täysin. Mä sanoin, että hei tällaista, tää löytyi tuosta arkistoista, että voinko mä saada tämän? Mä sanoin, että tietenkään voi. No, mutta eli jos joku niinku kuuntelijoista tai katselijoista on ollut täällä vuonna 80 jotain, täällä pommisuojadiskossa DJ-nä, niin onko teillä se kasetti tallessa? Se olisi kova kyllä. Joo, Meillä on yhdet kaverit, kenellä on kyllä. Mä sain silloin aikoina, niin 30-vuotislahjaksi, eli 20 vuotta sitten, niin tämmöisen, heillä oli joku eka demo tai treeninauha, muista. Ja ei ole tullut kuunneltu, mutta se mulla on ainakin tallessa, mutta ei ole kasettidekki, harmi kyllä. Joo, sitä äänitettiin siis tosiaan niin ihan normi niin mankal mikillä siis, että ei siellä ollut mitään niin laitteistoa, että sounditkin oli varmaan tosi niinku mehevät. No, mutta nyt olette vaan kriittisiä. Nyt olette vaan tosi paljon kriittisempiä. Niin eka demo on aina paras. Niin, Suomessa kun on niinku tosi paljon, onko se jopa niinku eniten maailmassa niinku metallibändejä väkilukuun suhteutettuna? No, ainakin ollut. Niin sitten no Martsarissahan on tietenkin myös niinku teidän myötä aika paljon. Teidän myötä niinku aika paljon niinku menestyneitä niinku metallibändin perustajia väkilukuun nähden. Niin onko mitään semmoista, niinku, ootteko te niinku Vantaa metalli? Okei, mutta teillä on aika paljon myös... Mä luulen, että meidän bändikaverit olisi käärmässä, jos sanotte sitä. Koska niin joo, totta. Mistä ne on Helsingistä? No Helsingistä oli silloin jo alun perin. Nyt ulottuu sitten jo vokalisti jo Lohjalta, mutta ei kukaan asu Vantaalla. Oikeesti? Lohjalta asti? Lohjalta asti. Mutta niin, en mä tiedä, ollaanko me Vantaa. No kai se Vantaa siellä, ei kai se Vantaa mihinkään 2/6 vantaalaisia, joo. Niin. Tai entisiä vantaalaisia, mutta ehkä ei sitten vaikka on nykyisikin. Niin. Ei sitä ikinä tiedä, milloin muuttaa takaisin. Kyllä me ollaan saatu aika moni ihminen muuttamaan takaisin. Just niin, edellisessä jaksossa meillä oli Puoka Johanna oli vieraana, niin ihan vaan ja ainoastaan tätä podcastin ansiosta hänkin muutti Vantaalle. Mikä se on väkiluku? Just tuli 200, siis varttimiljoona täyteen vantaalaista. No niin, 250 000 vantaalaista, siis mitä pari viikkoa. Vähän riippuu siis sit, kuinka moni on kuollut sen jälkeen. Mutta ollaan kuitenkin niinku paremmalla puolella. Mutta siis silloin kun te olette aloittanut, niin silloinhan niin kuin, siis skenehän on ollut hyvin erilaista kuin mitä se on ehkä nykyään. Nykyään musta vähän tuntuu, että junnut menee ehkä enemmän sen niin kuin räppipuolelle ja se on, niin kuin, niillä on ehkä omanlainen juttuunsa. Mutta minkälaista oli semmoinen niin kuin vantaalainen, tai siis ylipäätään, minkälainen oli sen, niin kuin, se siihen aikaan semmoinen niin kuin, mitä kaikkea te näin? Kun te olitte kuitenkin siinä, missä se koko skene niin käytännössä syntyi, niin minkälaista se oli?
musta siellä ei niinku ollut muita bändejä. Tai siis oli mun mielestä musaluokkalaisten bändi, jotka osasi lukea nuotteja, oli niinku oikeasti osasi soittaa, mutta ne soitti covereita. Ja sitten oli niinku vähän isompien poikien bändejä, mitä me käytiin katsoa se Martsari-koulu kesällä siinä ulkolavalla. Ja ihailtiin tietysti, että onpas Pegasus. Just Pegasus enää, joo. Mutta ei mun mielestä niinku ollut sitten, että sitten me alettiin säätää omin päin, että me mentiin tosiaan niinku musaopettajien, eri koulujen musaopettajien niinku ovikelloa soittamaan ihan pokkana. Ja oltiin, että päästäänkö me keikalle teidän kouluun, että Kivimäki ja Mortensdal ja näin. Ja kaikki oli aina, että joo, tulkaa vaan. Joo, koulurundi. Ja sitten kato, saliin pakotettiin kaikki. Meillä oli aina iso yleisö. Täysmökki aina. Se oli jo. Perjantaina semmoinen viimeinen, että jotkut oli varmaan tyytyväisiä, että pääsi tunnilta pois. Ja niin, en tiedä, tykkäskö sitten nyt oikeasti. Mutta oli ihan hauskaa. Sitten me roudattiin kamat sinne, vedettiin keikkaa ja sitten himaa. Ja Sitten meillä oli niitä pommisuoja keikkoja. Mutta se oli niinku sitä alkuhommaa. Ja sitten myöhemmin tietenkin, mä luulen, että siihen aikaan ei hirveästi ollut, tai siis me erotuttiin jotenkin siitä tästä Martsarista varmaan pitkät tukat. Ja jotenkin se ei ollut ehkä siinä vaiheessa tuntuu, että ei ole samanhenkisiä ihmisiä hirveästi. Että niin sitten ne, jotka oli, niin tavallaan lyöttäytyi yhteen ja sitten löysi toisensa aika helposti. No millaisia ihmisiä se täällä oli? No kaikenlaisia oikeastaan. Siis niin kun, mutta mun mielestä se heavy juttu ei jotenkin, oliko sitä itse sitten vaan niin enemmän heavy, että tuntui, että kun sitä tunnisti ihmiset, että onko nyt bändipaita päällä. Niin. Mutta kun täällä on niin paljon nuoria, siis samaikäisiä, koska Martsari on about niin kuin perustettu silloin, kun on syntynyt ja tänne on kaikki muuttanut vatsat pystyssä ehkä, niin oli siis tosi monenlaista jengiä ja tosi paljon jengiä, mikä oli hauskaa myös, että tavallaan on semmoisia ajanjaksoja, että sä oot hengailu näiden kanssa, sitten yhtäkkiä muistetaan, niin, mutta sitten oli se 1 vuosi, kun mä hengailin näiden kanssa. Semmoisia niinku otantoja, että vaikea sanoa, mun mielestä kaikenlaisia. Musta tuntuu, että kaikkein vanhemmat puhuu eri murretta tai eri kieltä niin kuin alun perin, että meidänkin pihassa oli Karjala ja kaikki, se oli niinku semmoista, se oli aika makeat meininki jotenkin. Tykkäsin kyllä. Oli jo. Sitten oli maahanmuuttajataustasta jengiä, joille meidän piässä oli aika paljon, ja mun faija mukaan lukien. Ja, kyllä aika kirjavaa sakkia voisi sanoa. Mutta te olette ollut siitä, että kun ei ollut mitään niin kuin skeneä, niin te olette luonut sen niin kuin. No en mä tiedä ollut luomassa. Olisimme luotu, mutta siis, niin, tämä me niin toimittiin silloin, että ei niin kuin sanottu, että ei silloin ollut mitään niin kuin klubeja tai mitään mestoja tai musta päättynyt sisäänkään. Niin, että me oltiin niinku tosiaan 12-13 tuota osastoa. Ja toki sitten siinä oli niinku aina perustetaan niinku uusi bändi, sitä kautta tavattiin aina lisää niinku jengiä, myös jostain niinku Marttilauksen ulkopuoleltakin. Mutta siis tää me soitettiin just kaikki nuokkarit ja koulut ja kaikki tällaista läpeäsät. Ja ehkä se oli sitten just tämmöiset, kun Stone jotenkin löi läpi sit Keravalta, niin se jotenkin oli semmoinen iso esimerkki kanssa. Että se on vähän niin kuin tuli mieleen, että samoit huudet, tommoinen lähiö-meininki ja vähän likaset farkut ja farkkuliivit ja mikä se style oli, niin se jotenkin antoi ehkä semmoista itseluottamusta sitten. Ja sitä kautta löysi sitten sen skenen, kun kävi vaikka Stonen keikalla ja sitten alkoi yhtäkkiä hengaa eri nuorisotaloilla, missä silloin järjestettiin sunnuntaisille tämmöisiä bändi-iltoja, missä soitti heavy-bändejä. Aluksi tämä oli yleisönä siellä ympäri Helsinkiä ja ympäri Vantaata ja sitten jossain vaiheessa tietenkin sit soittamissakin. Sitä kautta tutustui koko ajan sitten niin kuin isompaan porukkaan. Niin kuin tuo on ehkä just mielenkiintoista just, että koska te olette ollut just siinä syntymä, niin kuin käytännössä se koko ehkä suomalaisen niin kuin metalliskenen niin kuin siinä syntymäkohdilla. Eli tuosta ollut Stone on lyönyt itsensä silloin läpi. Ja ketkä oli niin kuin teille sellaisia niin kuin ehdottomasti Stonen lisäksi, ketkä oli sellaisia, jotka niin kuin oli silleen, antoi siihen aikaan niin kuin ehkä vaikutteita siihen, että mitä voisi tehdä. Siis niin kuin suomalaisista bändeistä. Suomalaisista ja ylipäätään niin kuin myöskin niin kuin jenkeistä. No siis ylipäätään maailmalta. Totta kai siinä oli sitten niin kuin, sit siinä vaiheessa varmaan, että oli sitten niin Slayerit ja Metallicat ja Anthraxit ja tällaiset näin. Ja sitten Stone ja sitten Iron Dash, sitten oli kaikki näitä tietysti muut niinku suomalaisia Protected Illusioneita ja tietysti Brainwashia ja kaikki näitä just mitä käytiin katsoa niinku nuoristalalla. Tämmöisiä niinku Illusionkin taas olla niinku alun perin Vantaalta, missä ihan väärin käsitä. Niin joo, mutta siis kaikki tuollaisia, että se oli aika semmoista skeneä, että vaihdettiin niinku C-kasetteja ja että ääniteltiin C-kasetteja, kokoelmakasetteja ja ties mitä tällaista näin. Että kyllä se oli aika semmoista niinku kädestä käteen touhua. Niinku.
Ja sehän meni silleen, että kun oli niin nuoria, että aina tuli sitten alkoi dikkaa vähän erilaisesta musasta, niin sitten hajotettiin se bändi ja perustettiin uusi. Muutettiin nimi ja alettiin vaan vähän rankempaa. Niin, rankempaa suuntaan se meni koko ajan. Etsikkoaikaa oikeastaan. Mutta aika monessa näissä, harvasta varmaan ajattelee, mutta aika monessa näissä just tavallaan kaupunki on ollut vaikka tavallaan mukana. Et jos te olette kuitenkin ensimmäiset keikkakiertueet on ollut täysille lavoille heti kouluissa, sitten on ollut, te mainitsitte monta kertaa nämä nuorkarit, nuorisotilat tai nuorisotalot, missä on päässyt sitten katsoa keikkaa tai soittaa itse. Niin se on aika makeata, että jotenkin aika usein tuommoista otetaan ehkä itsestäänselvyytenä tai sitten ei ajatella ollenkaan, että miten kaupunki voi olla tukemasta jotain tuommoista. Tai vaikka just Molly Brosilta, kun kysyttiin, että millaista, mitä he tavallaan hyötyy hipsuissa kaupungista ja niillä oli tosi vahvasti urheilu. Niin sitten on mun mielestä makea myös, että näkee myös, että musaskenessä on ollut jo silloin. Siellä oli aina, tuntuu, että kaupungin osasta löytyy Vantaan ja Helsingin löytyy joku, joka silleen jotenkin jaksaa järjestää näitä iltoja ja sinne tuli aina porukkaa ja se oli semmoisen sunnuntainen iltapäivätapahtuma, missä nuoret bändit vetää heviä ja muut mossaa siellä ihan innoissaan. Jos muistan vielä, kun siis tuosta kaupungista kaupungin tukemisesta tuosta mieleen, että siis muistan, että koulussa musaluokassa saatiin treenaakin jossain vaiheessa. Muistan, että silloin ei ollut treenikämppää eikä mitään mestaa. Minusta kysyttiin, että voisiko me soittaa tämä. Me saatiin perjantai-iltaisin treenaa musan luokas. Vaksi tuli avaa ovet ja päästiin sinne soittaa. Minusta se oli helvetin hienoa, että saatiin tuommoista supporttia täältä tuossa Skolen puolesta ja muuta. Että muutenhan me oltaisiin hengattu ties missään. Ei silloin ollut mitään rahaa. Ei ollut mitään. Ei olisi voinut vuokraa mitään mestaa. Eikä oikein ollutkaan mitään, eikä me tunnettu edes välttämättä ketään, kenen kautta olisi saanut tällaisia. Se oli musta tosi makea juttu. Mä tuli tuosta treenikämpästä mieleen. Nyt mä luin lehdestä, se oli kyllä muutaman vuoden vanha juttu, olikohan se 2020, että teillä oli silloin, onko teillä vieläkin sama treenikämppä Kaivoksella, tuossa ihan vieressä, missä ollaan nyt? Itse se ei ole enää. Koska mun mielestä siinä aika monta kertaa siinä yhdessä jutussa mainittiin, että tämä on aika pieni. Mihin nämä kaikki tavarat menee. Niin taisi olla jo, että se ei ole kovin fancy, mutta ei me ehditty silloin monta kertaa treenaa, kun sitten tuli tämä korona ja me loppu keikat, että se oli vaan meillä varastona sen aikaa. Sitten me nyt muutettiin tuossa toiseen kämppään, mutta se oli ihan käytännöllisistä syistä muutenkin. Mutta että kyllä siis sitä kautta sai supporttia. Siis olihan meidänkin koulussa semmoinen tavallaan bändiohjaaja, joka kävi sitten katsomassa. Siellä oli itse asiassa koulun bändi, toinen bändi, jossa toinen soitti sitä sanottiin studioksi, semmoinen äänijärjestötila ja toinen musaluokassa. Se oli sitten vissiin jonkunlainen, en tiedä mikä, palkattu siihen hommaan, että se oli bändiohjaaja. Mutta mehän toivotettiin se aina, että ei kannata tulla, koska meillä oli sitten jossain vaiheessa jo semmoinen aika äärimmäinen death metal bändi ja valot pois ja kynttilä palo ja sitten tuli kerran kurkkaamaan ja sitten oli silleen, että joo, että mä en tule enää tänne. Mikä? Kerro lisää, tuossa äärimmäinen death metal bändi. No me oli tämmöinen Abhorrence ennen tätä Amorphista ja me oltiin, silloin se oli ihan uusi juttu, tämmöinen death metal, että oli kunnon örtsäystä ja me oltiin jotain 14-16 ehkä. Silloin ei bändiohjaaja ihan hiffannut meidän, mitä me haettiin takaa, kun toinen bändi soittaa vieressä Heartia ja kaikkea tämmöistä. Ei sitä kukaan hiffannut. Ei sitä kukaan hiffannut. Mutta että sovittiin sitten, että ei tarvitse tulla, että kyllä me hoidetaan tämä homma. Joo, ja hoisitte. No mikä on sanotaan näin, että jos te olisitte nyt sellaisia bändiohjaajia, niin mikä olisi sellainen juttu, josta avaisitte nyt se oven, niin mikä olisi sellainen, mitä te olette silleen, että tänne mä en ole ainakaan tulossa enää. Niin kuin meidän kannattaa. Ei kun teidän kannattaa. Mikä on nyt se nuorisojuttu, mikä on teille silleen, että mä en kyllä nyt ihan joo, ei se. Mä luulen, että siinä ei olisi tullut kovin hedelmällistä yhteistyötä. Että se oli vähän semmoinen juttu, että siihen aikaan siis kun me mentiin studioonkin tekemään demoa, me mentiin jonnekin Nurmijärvelle, siellä oli semmoinen 2 jatseebo, jotka äänitti sen, niin ne oli kans katto silleen, että mitä tää on silleen, että kitarat oli ihan hirveä salaviresti jotenkin ja tämmöistä blast beattia ja ördäystä ja kaikki tultiin vähän eri aikaa tavallaan perille riffin jälkeen, että kaikki lopetti siihen, kun oli itse saanut se 8 kiertoa ja sitten jäi vieläkö noin vetää semmoista vähän hassua meininkiä, mutta se oli, silloin me just ajateltiin, että kukaan ei taju ja silleen eikä me usko, että kukaan tajuskaan, että meillä oli taas se, kun oli semmoinen tape-trade-trendi silloin, että mehän tilailtiin sitten ympäri maailmaa
bändien, mitä me nähtiin pienlehdessä, niin demoja ja läheteltiin muiden flyereita. Ja se oli semmoista niinku ennen nettiä. Se oli semmoinen aika hauska ilmiö sinänsä, että tutustui paljon. Nykyäänkin on bändejä tuolla, ketä tapaa, niin kenenkaan on joskus kirjoitellut tai ollut kirjeenvaihdossa joskus silloin 15-16-vuotiaana, vaikka Paradise Lost ja Moonspell ja mitä kaikkea. Niin, no vaikka mitä. Niin, että on vaihdellut nauhoja. Ja sitten silloin suositeltiin myös niinku muiden bändien, ettei pelkästään mainostettu itseään, vaan myös niinku käytiin kopioimassa koulun kopiokoneen muiden bändien flyereita ja tämmöisiä. Että se oli semmoista niinku tosi jotenkin semmoista yhtenäistä, mikä se nyt on, semmoinen skene. Että postimerkit pitää olla palautta. Niin postimerkit, koska niistä pystyy Please return my stamp. Kumittamaan sen leiman pois. Please return my stamp. Niin paljon rahaa. Tämmöistä mä en muista. Tää on liian nuori. Siinä lukee PRS. What the hell is this? Please return my stamp. Mutta sitten siinä oli se miina, että mulla on vieläkin huono omatunto. Mä itse asiassa näin. Jo varmaan 5 vuotta sitten joku kaveri tuli sanoa mulle, mä muistan sen tilanteen. Sitten kun tavallaan hiipui jossain vaiheessa se bändi ja sitten jäi muutama demotilaus, kun ihmiset lähetti niin tyhjän kasetin ja sitten sun piti äänittää se demo ja lähettää takaisin. Sitten niitä vähän kertyi ja sitten ne jäi vähän niin kuin sinne. Muista oli näitä niin Hello Kitty-kasetteja. Se oli, kun ne oli ihan helvetin halpoin, niin sellaisia vaaleanpunaisia Hello Kitty-kasetteja, mikä on tänne death metallia. Helvetin kova kyllä. Mutta yksi kaveri tuli, se muisti, että mä teen niinku rip-offit, että mä en lähettänyt sitä kasettia ikinä takaisin. Se lähetteli mulle, se faija lähetti mulle kirjeitä. Sitten mä olin jossain vaiheessa niin häpeissäni, että mä en ole lähettänyt tätä kasettia. Sitten mä näin sen joku 5 vuotta sitten, se tuli jossain keikalla. No tietenkin vähän nauriskelle, mutta tarjosin sitten sille bissä, että ollaanko me nyt sun. Se on vielä siinä. Ei ole vielä ihan sujutta. Mutta musta on niin mielenkiintoista, kun nimenomaan tuo yhteisöllisyys. Mutta sitten siltikään niin mua ehkä kiinnostaisi siis se, että nyt kun kuuntelette ehkä niin nuoret. Mä en tiedä, miten paljon te olette niin seuraatte sitä nuorten skeneä tai muuta, niin onko siellä, niin kuin, miten te näette sen nyt, että onko siinä jotain semmoista samanlaista, koska mä koen ainakin, että juuri nyt tällä hetkellä Suomessa on ehkä niin kuin nousemassa taas tietyn tyyppinen, no, se on aika paljon kaukana kyllä niin kuin siitä metalliskenestä, mutta se on semmoinen niin kuin trap-skene, missä niin kuin nämä junnut tekee sitä ehkä omaa juttuaan ja vähän niin kuin samanlaista yhteisöllisyyttä, niin miten te niin kuin näette sen ehkä? Onko sitä? No skidien kautta tietenkin, tai on omia lapsia, tai ei mitään lapsia enää, että on jo aikuisia, mutta myös soittaa ja on bändiä ja tämmöistä, niin näkee sitä kautta, että siellä on ainakin semmoinen YYA-sopimus, että niin tuetaan paljon toisia bändejä ja mainostetaan tarvittaessa. Ja tämä ei ole rap-skene, tämä on ehkä vähän semmoista poppi-kitara, rockia, mitä se nyt olisi, mutta siis muutenhan se on mennyt ihan yli hilseen, niin kuin mä muistan ne, kun tuli jotain Cheekkiä ja silloin kun muksut oli vielä pieniä ja piti kuunnella yksi automatka. Mä jättiin Kainuusta Helsinkiin, niin sitä Cheekkiä, kun se tuli jonkun lehden välissä. Cheekin CD, missä oli 1 biisi repeatillä ja mä ajattelin silloin, että ei tästä ei tule mitään. Mutta sitten se kääntyi jossain vaiheessa semmoiseksi, että mä kuuntelin, että hetkinen huoneesta kuuluu jotain niin Caesari, jotain progea, jotain Kamelia tai jotain King Crimson. Onko sitä Kamelia? Sitten se, että tiedätkö sä tämän? No, se meni niin kuin no, mutta joo, toi on just toi, niin, tavallaan, että sit vaikea sanoa, että vaikka sä kuinka niin yrittäisi jotakin, että sä olla perillä, niin mä joudun jatkuvasti niin toteamaan, että mä oon aivan kujalla niin kaikesta niin uusista ilmiöistä ja bändeistä ja kaikesta. En mä niin tiedä mitään. Siis silleen, munkin skidit niin kuuntelee aika paljon samanlaista musaa kuin itse ja just tommoista niin vanhaa progea ja kaikkea niin metallia ja elektronista musaa kanssa ja kaikkea tommoista, mutta ei vaikea sanoa tuohon, että kun vaikka yrittäisi seuraa, niin kuitenkin sitä aina epäonnistuu jotenkin. Ei pysy kärryillä kuin mitään. Niin. Monesti sit tulee sellaisia, että tytärkin oli joskus, että et sä tiedä mukaan siitä. No en tiedä oikeasti, varmaan tiedä. No en tiedä, sitten mä aloin pudottelemaan, että no tiedät sä Annihilaattorin tai Exodus. Sitten on se, en. Nyt te tiedätte, miltä se bändi on tuntunut, kun sä on avannut sen kynttilähuoneen ja oman. Tämä on just nimenomaan se, mitä mä tarkoitan sillä, että onko tämä se kynttilä, että sä avaat sen, siellä on se yksittäinen Cheekin sinkku, sä oot silleen, menet mun kiinni, ovi kiinni. Mutta se on mun mielestä taas ehkä makeata myöskin siis se, että kyllä mä ainakin huomaan mun omien lasten kanssa. Ensin mun on pakko myöntää, ensinnäkin metalliskene on mulle tosi mielenkiintoista, koska mä en ikinä päässyt siihen
siihen mukaan, vaikka niinku, se oli semmoinen asia, mitä niinku, aika paljon niinku 90-luvulla oli niinku ympärillä, mutta se ei ikinä niinku puhuttanut mua. Joo. Niin sen takia mä olin aika kaukana siitä, mutta sitten mä huomasin sen, että se oli niinku ihan, se eli ihan omaa niinku elämäänsä. Sitten kuitenkin samaan aikaan mä pääsin niinku todistamaan sen niinku Suomi-räpin skenen nousun, jossa oli nimenomaan ja sitten yhtäkkiä, niinku, mä en tiedä miten teillä oli, mutta siis siellä saattoi olla niin, että siellä niinku yhden yön aikana yksittäinen artisti saattoi niinku sainata johonkin, ja kaikki tiesi siitä, ja mentiin just näille, mentiin erikokoisiin paikkoihin, että niinku pääsi ehkä todistaa sen tyyppisen, niinku, että okei, tästä se lähti, on mun makeat olla sillä niin, se ei ollut median luoma tai semmoinen maine, vaan se oli aivan niinku just tämä, että se oli niinku sen yhteisön luoma asia, ja sitten se, että kun kukaan muu ei käytännössä tiennyt siitä, ja sitten sä näit ne samat tyypit joka ikinen viikonloppu, sä tutustuit niihin, ja sitten siihen niinku ehkä siihen Suomi-rap-skeneen kuului paljon muitakin asioita kuin pelkästään se musa. Sitten silloin oli just nämä graffitit, ja silloin oli kaikkea niinku muutakin siihen, mikä kuului siihen niin vahvasti. Niin se on makeat kuulla sitten se, että se on niinku, minkälaista se on ollut niinku taas niinku tuolla puolella. Että mikä se on aika ollut. Sama, joo. Ja sitten sieltä tavallaan sitten ne joistain tulee sitten niitä, jotka koko kansa tietää ja joistain ei. Ja se ei silti tarkoita, että ettei se siinä omassa skenessä olisi niinku todella niinku isoja. No missä vaiheessa teidän juttu sitten lähti niinku tuulta alle? Mikä oli se hetki, että okei, nyt meillä on niinku jotain? No se oli varmaan ehkä se, siis just tämä Tomi mainitsi sitä Abhorrensen, niin se jenkkiläinen levyyhtiö, tämä Relapse Records, millä me sainattiin sitten kun se ekalevy aikaan, niin olisi niin alun saada Abhorrensen, mutta Abhorrensen oli hajonnut. Sitten Tomi ehdotti, että meillä on tämä Amorphis tällainen, ja sitten sainas meidät, ja siitä se varmaan sitten lähti, mutta oikeastaan se ekalevy aikaan niin vielä keikkailtiin vaan Suomessa. Sitten kun mä tein sitä levy, niin siitä se varmaan niin varsinaisesti sitten niin lähti, että se yhtäkkiä niin myykin ihan hyvin, ja sitten lähti rundille Eurooppaan ja Yhdysvaltoihin ja muualle. Siitä se niin se enemmän kertaa todellisesti niin ehkä lähti. Mutta sitten mä muistan, kun me tultiin Jenkeistä takaisin silloin 94, ja sitten siis, ettei me täällä Suomessa niin vieläkään kukaan oikein niin noteerannut. Vasta sen jälkeen, kun me oltiin Jenkeistä rundilla, niin sitten yhtäkkiä olikin juttu lehdessä kaikkea. Niin, tai se oli just ennen sen jälkeen. Niin. Oli se oma skene, jotka tietenkin tiesi. Niin, totta kai joo, mutta siis silleen niin vähän niin suuremmin tai niin lehdistä ja tuommoista. Niin mistä se bändin nimi tulee? Kun jos te perustitte niin kuin Junnuna ja monta bändiä ja oli näin, niin tuliko se vaan jotenkin aina, vai oliko no silloin tietenkään kännykäs, oliko jossain muistivihkossa silleen valmiit nimiä, sit kun tiedätkö, tämä bändi hajoaa ja perustetaan uusi, niin tosta seuraava. Noilla oli myöskin kännykät, mutta niillä tuli semmoinen niinku akku messissä. Joo. Niin. Se oli itse asiassa meidän kitaristi Esa. Se piti olla englantia käsittääkseni. Näin mä muistelin, että se meni, että hän sanoi, että amorphis se tarkoittaa just sitä, mitä se muodotonta ja vailla vakinaista muotoa ja mitä kaikkea nyt amorfinen tarkoittaa. Mutta sitten me jossain vaiheessa oltiin ihmettä, että tuli niitä ensimmäisiä ulkomaahanhaastatteluja, että miksi ne kysyy aina, että mitä tarkoittaa amorphis. Mä ajattelin, että sehän on englantia. Sitten me huomattiin, että ei, mutta se oli vissiin katsonut Kreikan sanakirjasta. Se on, joo. Se oli kreikaksi, se on amorphous. Amorphous, mutta hyvä tarina. Se on vielä, kun käydään Kreikassa, niin kreikkalaiset on silleen, kun tiedät se siistiä, että on kreikkalainen. Niin joo, me luultiin ihan muuta. Voisi toi kertoa jotain meidän ehkä 80-luvun koulutuksen tasosta. Oliko se joku rakkauskoulu? Mutta missä vaiheessa, mikä on teidän mielestä, mikä on tällä hetkellä suomalaisen rocki, tai siis metalliskene? Missä tilassa ollaan nyt? Että onko taas elpymässä? Nähdäänkö me tällaista post-räppiskeneä? Mä en tiedä. Siis tuntuu vähän, ainakin tuolla isolla kentällä niin sanotusti, niin alkaa vähän olla orkesterit pikkuhiljaa aika vanhoja, niin kuin mekin, että olisi kiva nähdä, että tulisi semmoista nuorta. On siellä jotain Lost Society on, ja sitten joskus ollut tämmöisessä bändituomaroinnissa mukana, ja niin se on todella, siis suomalaisia junnoja, jotka soittaa omia soittimiaan ihan virtuaasimaisesti, on todella. Joo, sitä soittajien taso on ihan törkeä kova. Todella kova. Mutta sitten mä en tiedä, mihin ne jää sitten, että onko se sitten tavallaan se kuulijakunta suurimmaksi osaksi alkaa myös olla sit vähän keski-ikäistä ja ne ei ehkä löydä sit niitä nuoria. Ja en tiedä mihin se jää. Se jää vähän lähtökuoppiin jotenkin.
Mutta en ole asiantuntija, siis en voi sanoa, että mun on vaikea sanoa tuon, mä ehkä toivoisin sitä, että se olisi semmoinen, että se eläisi sellaista sykleissä, että nyt mennään, koska mä koen, että niin kuin kuitenkin siis koko metalliskene ja punkkiskene, hip-hop-skene, kaikki niin kuin, oli käytännössä tällaista niin kuin vastavoimaa sille, mikä oli siihen aikaan sellaista poppia ja siihen aikaan oli semmoista diskoa ja sitten junnut olisi, että me ei ainakaan halua kuunnella ja sitten ne vei sen ja sitten yhä syvemmälle ja syvemmälle. Musta vähän tuntuu, että me eletään ehkä nyt vähän taas semmoista samaa, että jossain vaiheessa oli se metalli, mikä oli kaikista iso, nyt se on niinku se räppi, mikä on kaikista iso ja kyllä mä uskon, että punkkia mä en usko, että se menee ikinä niin isoksi kumpikaan. No se ei niinku tarkoitettukaan. Niin, just ja se on parastakin siis sillä, että siinä vaiheessa, kun se menee, niin kuin se on ehkä menettänytkin merkityksen. Mutta ehkä se tulee taas. Ei kun silloin kun aloitettiin, niin se oli niinku just ihan pohjamudissa. Että se oli, ja sitten se pikkuhiljaa 90 loppukohden niin alkoi niinku nousta silleen. No totta kai sitten tuli tämmöisiä himiä ja muita lisää bändejä alkoi tulla, mitkä sitten menestyi myös ulkomailla, niin se varmaan nosti sitä mielenkiintoa. Sitten tietenkin pitää mainita Lordi, mutta silloin se meni vähän överiksi. Mun mielestä se meni missään vaiheessa överiksi. No, se oli niinku tavallaan hauskaa, mutta kyllä siitä tuli vähän sitten semmoinen. Niin se oli vähän semmoinen, että koska tämä nyt niinku loppuu. Ja mä tiesin siitä jo tiesin, että nyt kohta tulee se vastareaktio, että sitten sit se ei niinku. No en mä tiedä, ei me ole koskaan ajateltu, että me soitetaan, tai ei ole aloitettu bändiä perustettukaan, että se olisi niinku ensinnäkään trendikäs tai muutenkaan niinku sille muodiaalloharjalla tai mitä tämmöistä, että se on ollut niinku se omalle skenelle, että ei, tavallaan sitten ei niinku pidä mun mielestä liikaa välittääkään, miten se menee. Että se menee, miten sille ei voi mitään. Joo. Mua kiinnostaa aina, niin kun ihmiset, ketkä tekee niin keikkaduunia. On se sitten ihan sama, mitä sä käyt vaikka esimerkiksi, kun Mika Salo, kun meillä oli vieraana, kysyy siltä vähän samantyyppisen kysymyksen, kun mua aina kiinnostaa niin paikat, missä ihmiset niin on käynyt. Ja kun säkin sanoit, että olette käynyt niin vaikka just Kreikassa ja just tulitte Jenkkien kiertueelta, niin mitä on semmoisia jotain niin mieleenpainuvimpia, jotain yksittäisiä keikkoja? Tai venueita. Tai jotain niinku paikkoja tai jotain semmosia. Niitä on niin me ollaan käynyt 60 eri maassa. Joo. Ja suurimmassa osassa monia kertoja. Et se on todella vaikea, mutta sitten tietenkin tämmöiset eksoottiset semmoiset, missä en mä tiedä. Kiinassa on ollut todella outoja. On ja Venäjällä. Venäjällä siis niin crazy-mäistä. Milloin te kävitte ekan kerran Venäjällä? 2002 tai jotain oltiin mutta me tehtiin pitkiä rundeja tuossa. Mutta siis miksi se Venäjä, mä oon joskus jutellut Tuomari Nurmion kanssa tuossa siitä, että minkälaista on ollut silloin ihan kun käytännössä just ennen kuin seinät kaatu. Ja sitten niin te olette ollut kuitenkin vähän aikaa sen jälkeen, mutta kuitenkin vallankumouksen suht alkuajoissa. No joo, siis niin, mä tiedän siis silloin se oli kyllä aika semmoista niinku eksoottista vielä muista, oltiin Moskovassa ja Pietarissa ja siis musta siellä pakkasti ihan helvetti, siis 30 astetta ja ihan vitu kylmä. Niinku mutta se oli kyllä aika eksoottista pakko myöntää, mutta sitten niin kuin Tomikin sanoi, että kun me tehtiin niitä rundeja, kun me mentiin oikeasti Siperiaan ja teet se kauko-itään muualle ja sitten se Etelä-Venäjällä, missä on ihan eri meininkiä. Tuo on se kyllä aika erikoista, pakka sanoa. Joo, kyllä se oli kaikenlaista. Oliko aina, sitten tietenkin kun itse työni puolesta järjestän niinku keikkoja, niin sitten mua aina kiinnostaa niinku myös tämä niinku artistien riderit. Eli siis se, niinku, että mitä toivotaan niinku backerille, millaisia erilaisia tarjoiluita sun muita. Niin onko teillä ollut aina sama ja onko se sitten toteutunut, jos te olette käynyt just niinku Siperiassa tai niinku jossain Mongolian rajalla? No yrittänyt toteuttaa. Mikä teidän riderissa on? Parasen mukaan yrittänyt toteuttaa. No siis siellä on niinku kaikkea pizzaa ja totta kai nämä niinku vakioruokaa juomat ja tällaiset näin, mutta totta kai se vaihtelee paikallisen kulttuurin mukaan aika paljon, että mitä sieltä sitten niinku tulee. Ja sitten kun ei niillä ole siis käsitystä välttämättä ollut siitä, että millaisia. Niinku meillä on yksi semmoinen jokeri, mikä jättää niinku silleen, että katsotaan, että mitä se tulee, on partimateriaali. Niin sieltä on tullut serpenttiiniä ja hattuja ja sitten on tultu silleen Toi on kyllä kova. Se on niinku semmoinen tulkinnanvarainen. Mutta mun mielestä on hauska, just sen takia mun mielestä on artisteilta hauska kysyä, koska kaikilla on siellä joku tommonen, yhdellä suomalaisella artistilla on aina HK Sininen talon tapa. Okei. HK Sininen talon tapa. Kova. Hän on niinku, kun on muutama 10 vuotta keikkailu, niin nähnyt aika paljon erilaisia. Niinku. Siis Stigillähän on sillä tavalla, mun mielestä sillä on sillä, että sillä pitää olla niinku valkoisia, siis tuubisukkia.
niinku 6 kappaletta. Ja sitten jossain vaiheessa, se oli joku läppä, mutta kun se on jäänyt siihen rideriin, niin sitten jossain vaiheessa se oli se, niinku ei enää. On loppuelämä sukaton. Mä olisin miettiä, onko bändissä 6 tyyppiä, onko Chili Peppersia jotenkin mietin vaan, mistä nämä sukkat. Niin, aivan. Eikö ne tarvii vähän enemmän, ne tarvii 3 sukkaa per. Eikö sulla näin? niin, joo. Niin, eli 2 riittää. Niin, ne tarvitsee vähän enemmän kyllä. No, mutta se Riderin lisäksi varmaan enimmäkseen ehkä just noin näyttävästi eksoottisemmat Venäjä, Etelä-Amerikat ja Meksikot ja kaikki tällaista on. Se niinku, siis tekniikka, niinku soittokamat ja tällaista, kun kuitenkin osakamasta täytyy vuokraa ja me voidaan lentää kaikkien kavojen kanssa, niin on niin kuin ehkä ollut isompi niin jännityksiä, että saadaan keikkaa ylipäätään niin aikaiseksi. Sieltä tulee niin sellaista, että se niin tavaraa. Että ei me voida näin, kun teidän pitää ymmärtää. Näin ei voi pysty. Se on niin kuin, what's the problem? It's very good. Mutta mikä on sitten se perusjuttu, mitä te voitte ottaa mukaan sitten? Kun mä tiedän, siis te tuskin me vedätte semmoista niinku hirveätä traileria messissä. No ei meillä oikeastaan puutu kuin rummut tavallaan nykyään, koska nykyään on sitten muuttunut nämä vahveuritkin, että se vedetään niinku korvamonskuilla ja meillä on kempperit, eli siis suoraan linjaa. Eli periaatteessa asiat on niinku tavallaan aika helppoja nykyään silleen myös niinku saada joka keikka onnistumaan silleen, kun niin, edellinen paitsi rummut on. Niin, se just niin kuin onkin, että teillä on omat kamat, mulle ei. Toki meillä on siis niin pitkällä kuin pystyy, just vihoillit ja pellit ja kaikki systeemit niin omat messissä, mutta se itse setti pitää aina sieltä saada. Ja näissä on ollut monesti kyllä aika huvittavia, että sä oot jotain vaaleanpunaisia tai jotain vastaavaa. No, mutta se on se Hello Kitty. Se on just tämä. Miten mutta joo, erikoista. Mitä eroja on sitten niinku yleisössä? Jos miettii vaikka niinku vantaalainen yleisö, just toi niinku Martsari-ostari, tai sitten jossain niinku Etelä-Amerikassa, niin onko siitä mitään jäänyt niinku tavallaan mieleen? Että totta kai niinku kulttuurit on erilaisia, ihmiset on erilaisia. Mutta onko niinku jotain erilaista fanituskulttuuria tai millainen niinku energia niillä keikoilla on niinku eri maissa? No Etelä-Amerikassa on semmoinen aika tosi fanaattinen ja niinku laulaa mukana ja jonkun fudismatsissa oltaisiin. Se on niinku semmoinen, jotenkin ne on niin omistautunut siihen juttuun. Ja sitten taas verrattuna sit vaikka Japani, mitkä on tavallaan sama, mutta he on niinku silleen, vaikka odottaa, että jos he päivystää vaikka hotellissa nimmaria niin kuin vaikka 2 vuorokautta, jos on tarvis. Mutta sitten kun sä tuut, niin he ei välttämättä tuu, vaan he odottaa niin kauan, että jos sä, mikähän tässä on, sitten on silleen, että ne on vähän, että saako tulla. Sitten silleen, että saa ja tosi kohteliasta. Että se on niinku semmoista, on siis huomaa kyllä, että erilaisia, mutta sitten taas Eurooppa ja Jenkki, niin en mä tiedä, onko se, musta se on aika samasta. Vantaalla on tietysti kaikesta enemmän. Milloin olette viimeksi keikalla Vantaalla? Milloin? Me oltiin jossain festareilla. Joku Tikkurila-festi, joo. Tikkurila-festivaali? Ei se ollut se sama, mutta se oli tähän. Joku vastaava, mutta on siitäkin aikaa vuosi. Ja sitten tosiaan Martsari-Ostarin hautajaisissa myös. No ne oli se vähän semmoisia ei me ollaanko soittu vaan. Ei täällä oikein ole semmoista. No mutta nämä Ostarikeikat on selkeästi, koska Kubekki oli vetänyt siellä Hakulilan Ostarilla. Joo, se oli kyllä aika kova, kun se Hakuila-ostari. Se oli Kube ja Gettomasa. Ne julkaisi biisiä. Sitten teki niin, että ne veti Hakuila-ostarilla ja sitten täältä ne ajoi suoraan sinne Jyväskylään, missä ne sitten veti Jyväskylässä niin kuin keikan myöskin siellä ostari. Se oli ihan niin kuin koko se Hakuilan keskustahan meni jumiin. Ja sitten se oli joku, kaikki sanoisi, kato puskaradioissa ja tällaista, että mitä siellä nyt, mitä örinää sieltä oikein kuuluu? Ja se tämä, mikä örinää on Gettomo, hirveätä musiikkia silleen, niin kuin, että ikinä. Nuorisopahtaa silleen, niin kuin, että ikinä ei ole kenenkään mielestä hyvää musiikkia. Just niin. Se on. Mutta sitten jos mietitte sitä, niin kuin, missä vaiheessa niin kuin te olette teidän mielestä, niin kuin, mä sanon sitä, että niistä paikoista, mistä te olette esiintynyt, ja niistä, niin kuin, mikä on ollut kaikista semmoinen niin kuin positiivisin yllätys? Mikä on ollut semmoinen paikka, kun te menitte, että että täälläkin ne kuuntelee meitä? Niin, ehkä just on nimenomaan, niin. Että että löytyy niinku faneja tai kuuntelijoita. Sieltä fani on ehkä vaan huono sana, mutta siis just toi mun mielestä hyvin sanottu, että ei välttämättä niinku hieno paikka, vaan silleen, että niinku, tai että jos teitä pyydetään keikalle johonkin, niin onko tullut semmoista, että wow, että siis tonneko, tuollako meitä kuunnellaan? Se on meillä varmaan tullut jokaiseen kolkkaan keikkapyyntö, mutta sitten se on tietenkin toi manageri tai keikkamyyjä, joka sitten määrittelee, että kannattaako neuvottelu jatkaa, että onko siellä ne speksit, että se voi toteutua, ettei ihan niin kuin vedä jossain kato, niin kuin,
no mitä se nyt sanoo, Stockmannin katoksen alla. Mutta en mä tiedä, mitähän noita nyt olisi. Niin, siis tuli vaan mieleen tuosta, missä me siis ei olla soitettu, niin me ei koskaan vedetty Afrikas. Se on niin kuin maaosa. Ja Etelä-Afrikassa meidän piti olla joskus keikka, mutta siis peruutui jostain syystä. Sitten meidän piti olla siellä Tunisiassa ja olisiko ollut Marokossa tai jossain, meillä oli buukattu, mutta sitten tuli tämä arabikevät. Ja sitten se sen takia se tuli, kun oli se Amorphis on tulos. Mutta sitten se järjestäjä oli ilmeisesti, se oli kirjoittanut sitten joku tämmöisen joku posti siitä, että Amorphis on tulossa, että Amorphis on osa tätä arabikevättä siinä vaan. Me oltiin silleen, että otetaan se Martsa Rosterkeikka Amorphis tuntee pari arabia tuolla. Joo, ja sitten siinä oli samaan aikaan oli vielä, mä luin, Hesarissa oli, että ulkoministeriö tiedottaa, että ei missään nimessä kannata lähteä. On nyt kädet rumpukapuloit himassa silleen ja luette sitä samalla. Mutta joo, se on jäänyt väliin ikävä kyllä tavallaan tuossa ihan nasta, että kyllä tiedän bändejä, jotka on soittanut Egyptissä, Tunisiassa, Marokossa, tuolla Pohjois-Afrikassa, että sieltä Mustas-Afrikassa tuskin niin hirveästi metallia. Paitsi Lähiöbotoksa kävi just. Lähiöbotoks kävi, joo. Lähiöbotoks on se oikein makea kyllä. Siis joo, se oli makea. Ja Lähiöbotoks on mun mielestä siis taas sen takia, koska mä tunnen niin jätkät, niin mun mielestä Lähiöbotoks on taas ehkä nimenomaan siis sitä, sen takia myös sanoin, että siinä näkee jotain. Se on niin kuin sitä niin kuin vastavoimaa sille, mistä aikaisemmin puhuttiin, että kun tulee tällaisia. Että siinä on niin kuin ehkä sitä vastavoimaa. Mutta jos mietitään nyt viime aikoina myöskin tämmöinen niin kuin suomalainen niin kuin musiikkivienti on ollut jollain tavalla myöskin mediassa sekä hyvällä että pahalla, niin miten te näette sen niin kuin suomalaisen musiikkiviennin tilan tällä hetkellä? Onko meillä ylipäätään sitä, ja jos on, niin onko siinä jotain niin kuin tehtävissä vielä, millä voitaisiin parantaa? Musta tuntuu, että me ollaan menty niinku ihan eri kautta sitten niinku tavallaan, just se undergroundin kautta. Että mä en näkisi, että meitä niinku ollaan silleen, no viime vuosina on saatu vähän kyllä tukea rundeihin ja tämmöiseen, mutta tavallaan se itse vienti ei tapahtunut niinku minkään instanssin kautta. Mutta niin, me vietiin niinku itsemme ikään kuin. Niin, mutta olisiko esimerkiksi mahdollisuutta, esimerkiksi jos miettii siis sitä, onko meillä mahdollisuutta yhteiskuntana tukea tällaista niin kuin musiikkivientiä? Varmasti. Mielestäni Ruotsissa on ihan niin kuin erilainen, kun ollaan paljon tietenkin ruotsalaisten kautta yhteistyössä tuottajien ja bändien kanssa, niin kyllä mulla on jäänyt sellainen kuva, että siellä tuetaan ihan erilainen niin kuin nuoria bändejäkin, että järjestetään niin kuin ilmaiset treenitilat ja kaikki. Musta tuntuu, että Suomessa se on edelleen vähän niin kuin silleen, että suhtaudutaan, ei kaikki, mutta semmoinen, että ai tuommoista hömpää, että tehkö, että miksi me nyt tuohon niinku rahaa laitettaisiin, mutta kuitenkin sieltä tulee kuitenkin sitten se viennistä, niin siellä on aika isot summat, mitkä sieltä voisi tulla niinku verorahoina tänne Suomeen takaisin, että se on jotenkin jäänyt se junnaamaan semmoinen kulttuurikeskustelu siihen, että se on pelkästään, että siihen tungetaan rahaa, eikä nähdä sitä, että mitä se niinku voi tuoda. Niin, mutta sitten suomalaisten bändin status niinku ulkomailla on kuitenkin edelleen musta aika hyvä, että jos miettii, että kun rundataan tuo, siis joka festarilla on niinku 5 suomalaista bändiä meidän lisäksi. Niinku, että kyllä suomalaiset bändit on koko ajan tuolla esillä, varsinkin metalli- ja rockbändit. Niin. Että siinä mielessä mun mielestä tilanne on niinku siinä suhteessa hyvä, mutta tietysti suuri osa niistä bändeistä on semmoisia, ketkä on jo tehnyt 20 vuotta uraa ja muuta. Että ei ole siis siinä mielessä mitään uusia vientiartikkeleita tai mitään tällaista. Mutta sitten taas niin, no ehkä siihen suhtautuu vähän silleen, että mä muistan silloin 90-luvulla, kun me oltiin jo käyty jo vaikka kuinka monta kiertuetta ja levyt myy hyvin ja kaikkea. Ja sitten tuntuu, että sitten kun suomalainen lehdistö nostaa, niin sitten oli semmoisia, että okei, nyt on, no mä en vittu sano mitään nimiä, mutta joku laulaja, että nyt se on niin kuin Suomen seuraava lupaus, että se vetää New Yorkissa jonkun, showcase-keikan, yhden keikan, mihin ne on maksettu levyyhtiötyypit dokaan. Niin siitä tehdään semmoinen, että tämä on nyt tämä juttu. Ja silloin sitten olette silleen, hetkonen me oltiin just vielä täyskierros. Niin, no mutta vähän silloin, että jäi siihen itsekin, että ei tähän niin kuin jaksa lähteä mukaan. Se on vähän tavallaan niin kuin media, että siinä pitäisi niin kuin itse soitella, että me ollaan muuten täällä nyt. Niin, se on se niin tekemällä tehty tilaisuus ikään kuin tai tällaisia. Että ehkä se niin kuin kaikille olisi selvää, että mitä tuolla maailmalla tapahtuu niin kuin tavallaan sitten tässä raskaammassa skenessä, vaikka kyllä sitä toitotetaan, mutta siis koko ajan tuolla niin kuin bändit rundaa, että tavallaan semmoista kysymystä mun mielestä ei, no ehkä semmoista mitään niin kuin tämmöistä Taylor Swiftia, mutta on nähty vielä, mutta koko ajan ei voi sanoa sille, että koska se Suomi breikkaa, että Suomi on breikannut ajat. Ajat sitten, niin mä oon samaa mieltä.
Niin, ja sitten se odotetaan vaan siis sitä lisää, että tulee. Ja miten paljon se pitää breikata sitten toisaalta sekin on. Ja nimenomaan siis metallibändit ja rockbändit on niin ne, mitkä tuo rundaa. Että siis, et siinä mielessä... Niin mutta tämähän on just nimenomaan siis se, että koska siis se, mitä mä oon myöskin jonkin verran, missä mä niin nostan oikeasti hattua niin taas suomalaisen niin metalliskenellä on se, että metalliskenessä niin muut ottaa mallia suomalaisista, kun taas esimerkiksi just tässä niin räppi- ja trappipuolella ja siis tällaisessa niin ehkä popissa ja muussa, niin suomalaiset pyrkii kopioimaan sitä, mitä muualta otetaan. Ja tämä on nimenomaan se, mikä mua itäni kiehtoo, on siis se, että mennään mieluummin niin näin päin, miten nämä kaverit on tehnyt sen, miten nämä kaverit tekee sen. Ja mennään nimenomaan siis silleen, että hei, että just mitä semmoisessa kun Kubekin kanssa puhuttiin siis siitä, on siis se, että kun porukka haluaa olla niin kuin te ootte, eikä niin, että te haluatte olla niin kuin joku muu on. Tuo on hyvä että älkää olko uusia Drakejä, vaan olkaa nimenomaan niitä, joita Drake katsoo silleen, että mä haluan ottaa noilta sitä niin mallia. Koska tuolla on niin just jotain Nightwish-kopio, että sä näet heti, että okei, toi on Nightwish-kopio, niin ei se niin herätä semmoista enää. Musta tuntuu, että suomalaisille bändille tuli just se aika nopeasti, että kaikki haluaa, että niillä on oma juttu. Oli niin kuin Apokalyptikat ja Bodomit ja Nightwishit ja meillä tietenkin ja vaikka mitä. Siis bändejä, että kaikilla on vähän niin kuin se halu, että se on niin kuin uniikki juttu, millä erottuu. Että on se tyhmä alkaa apinoimaan jotain metallikaa siis niin kuin tosissaan, että yrittää olla metallika, niin ei se ehkä niin lähde vantaalaisiltakaan. No, mutta mitä tulevaisuudessa tuossa edellisessä jaksossa Johanna Puhakka sanoi, että kun hän on siis ollut käynyt tämmöisessä näyttelyteatterikerhossa niin kuin Hakunelussa nuorena, ja sieltä se lähti. Ja teillä on ollut tosi vahvasti toi, että te olette päässyt soittamaan niin bändijuttuihin, teillä on ollut bändiohjaajat, jotka sitten on uskonut tai ei ole uskonut siihen, siihen hommaan, niin pitäisikö tulevaisuudessa sitten, että saadaan niin kuin lisää metallibändejä, suomalaisia metallibändejä, niin pitäisikö teidän ottaa siitä, että se vetovastuu, että alatte vetää jotain semmoista niin kuin... Itse vaan sinne 2 olette siellä bändiohjaajat. Trapskelmaa avaatte se ove ja ottamaan. No, mutta tämä oli me 50 vuotta sitten. Mä tein kenenkin toimesta, mutta siis tämmöisiä on siis nykyään aika paljon on tämmöisiä niin kuin jengi, siis on tämmöisiä bändileirejä, biisikirjoitusleirejä ja kaiken maailman tollaisia kyllä on. Että mä en tiedä sitten, että onko ne no ehkä enemmän yksityisiä tai niin kuin joidenkin toimesta tehty ja tälleen näin. Mutta kyllä semmoista on, mutta en mä tiedä, olisi tietysti nastaa, että niin kuin tuossa puhuttiin tuosta tukemisesta ja muusta, että tuossa niinku yhteisöllinen tuki niinku tavallaan olemassa, että nuoria niinku tavallaan rohkaistaisiin niinku tekemään sitä, mitä ne haluaa tehdä. Se olisi makeata, että nykyään kirjastossa olisi jossain kirjastossa se, että sä pystyt mennä sinne varaa sen päiväksi, että tehdä siellä soittimia ja kaikkea, sä pystyt duunaan demon. Kyllä. Musta jotain tommoista, että ei se tarvitse olla niin isoja, ei se tarvitse olla semmoisia hirveät satsaukset. Tuossa teille 10 000 isket 16-vuotiaalle jätkille käteen, on silleen, lähdetäänkö vähän suunnittelemaan? Ei, mutta on jotain tuommoista, mikä mahdollistaa sen. Tämä on mun mielestä tämä on erinomaista. Sitten nimenomaan just tämän takia, kun pitää ottaa niinku ihmisiä mukaan siihen päätöksentekoon, koska ei millään pahalla nyt vaan kaupungin päättäjiä kohtaan, mutta jos ette ole ollut siellä näkemässä, miten se juttu toimii, niin sitten se ajatuksena on vaan siis se, että no miten me saadaan tämä juttu nyt näille nuorille läpi. Niin se automaattinen ajatus on se, että okei, meidän pitää niin kuin laittaa rahaa siihen. Vaikka todellisuudessa riittäisi vaan siis se, että meillä on resursseja. Meillä on se rahaa valuu sitten ihan mihin. Että meillä on tuossa toi kirjasto, laitetaan sinne toi studio. Siellä on kuitenkin sitä ihmistä duunissa. Meillä on toi paikka tuossa. Meillä on esimerkiksi just tämä Martinus-salli. Martinus-salli on tällä hetkellä ihan tyhjällä. Ja kun kävelet tänne, tämä on ihan tyhjällä. Niin kun, vaikka täällä voisi nimenomaan olla sillä tavalla, että silloin kun tämä on tyhjällä, niin täällä olisi kaikkia treenejä, kaikkia niin kuin, mitä varten sitten voisikaan olla? Te olette siis keikkaillut, tehnyt musaa Amorfiksella vuodesta 90, 34 vuotta. Niin, millainen tulevaisuus? Tuleeko vielä niinku uutta musaa, monta uutta levyä, monta uutta rundia? Kerkeette vetää se Afrikan rundin niinku helposti vielä. Niin mitä te teette, niinku, koska tosi moni niinku kuuntelijat, katselijoita aina kiinnostaa se, että niinku, mitä tehdään seuraavaksi? Totta kai niinku se, että miten tähän on päästy, kiinnostaa myös, mutta myös se, että mitä... Niinku... Niin, no nyt me ollaan niinku rupeamassa taas tuottaa uutta levyä, että meillä alkaa esituotanto kohti 24 biisiä nyt rotaatiossa ja niistä sitten valkataan, mitä valkataan. Mutta joo, uutta matskua ollaan työstämässä ja toki varmaan siihen, että sitten taas tehdään uusi kiertue ja sitten mennään niinku sitä kautta eteenpäin. Et en mä usko ainakaan henkilökohtaisesti hirveästi funtsinut sitä, että
Että se on aina se sykli, kun se levy tulee ja sitten siinä on joku muutama vuosi rundaamista ja sitten tämä uusi levy ja sitten mennään taas. Siis silloin parikymppisenä sä mietit, että tehdäänkö me tätä 30-vuotiaana, oli vähän silleen, että vanhoja äijiä, 30-vuotiaat ei varmaan, puhumattakaan 50. Ei sitä voinut arvata, ei sitä tiennyt, mitä se homma menee. Ja nyt kaikilla, siis intopii, mä luulen, että bändillä on ihan sama palo edelleen, että ei se ole niinku semmoista, että me taas leipiin nyt, että edelleen me yritetään tehdä sitä parasta levyä ja koko ajan kehitetään meidän niinku live-produktiota myös, että satsataan, tehdään siihen satsauksia ja ei se mahdoton, nytkin jos ajattelee, että no vedetään sitten yli 60-vuotiaana tuolla Örinä Heavy, niin totta kai se tuntuu vähän huvittavalta, mutta ei sitä tiedä. Niin. Siis onhan tuolla edelleen, pakko sanoa, siis joskus noilla festareilla kun on, niin tuntee itsensä joskus nuoreksi, että Saksassa oltiin joku festari, mä katsoin, että ketäs tässä viereisessä bäkkärikopeissa on, niin se oli kaikki just semmosia, mitä sä oot itse ostanut se ekas divarista Martsari Ostarilta sille käytettynä, mikä on silloin jo vanha bändi, että siellä on Saxon, sitten on Accept, Wasp, sitten jotain. Tiedätkö, että ne on, se on oikeasti niin kuin meitä paljon vanhempia ja vetää siellä, niin silloin on silleen, että me ollaan aika nuoret kundit täällä, just niin. Ne katsoo teitä, ne on silleen, että ketkä nämä open mic-tyypit on täällä silleen, että kuka on päästänyt tähän märkekorvat. Mistä tulee sitten niinku vielä, muuttuuko se jotenkin se, että mistä se niinku tavallaan sisältö tai ehkä motivaatio tai se inspiraatio siihen uuden musan tekemiseen tulee, että rupeaisi Kalevalla olemaan niinku luettu jo niinku ees sun taas sun moneen kertaan vai vieläks niinku. No meillä on ulkopuolinen sanottaja, joka niinku ammentaa sitten tavallaan, että ne ei ole enää suoraan siitä, mutta tavallaan se on se meidän maailma teksteissä, mutta sitten bändinähän me keskitytään aina, ekana tulee se musiikki. Ja sitten kaikki, tietenkin meillä on niinku tosi paljon erilaista musaa, että eihän me niinku olla sillä, että me ollaan vaan jee. Että mehän jo silloin, ennen kuin me tehtiin eka levy, niin me oltiin jo tavallaan musiikillisesti hypätty yhtäkkiä, kaikki kuunteli jotain piirpauketta, eri kansanmusaa ja niinku elektronista musaa ja ihan niinku kaikki, no jopa hip-hop, ihan siis laidasta laitaan. Kyllä se niinku sieltä tulee, että totta kai sitä haluaa sitten tehdä vaan semmoista musiikkia, mikä jotenkin itselleen kolahtaa, niin sitä kautta se voi kolahtaa jollekin muullekin, muuta sinne ei mitään järkeä. Joo. Että se vähän niinku kehittyy teidän mukana se niinku musiikki. No mitäs sitten tulevaisuudessa, milloin seuraava Vantaa keikka? Ihan koska sovitaan. Se uuden ostarin avajaisissa. Uuden ostarin avajaisissa. Mikä on seuraava ostari, mikä Vantaalle tulos? Kivis aukesi just. Olisiko Hakuilla? Mun mielestä ei Hakuilla kyllä mitään erityistä odottaa. Pitää katsoa, en osaa kyllä sanoa. No mutta nyt kun me saatiin se spora hoidettua ja se uimahalli, niin otetaan seuraavaksi uusi. Mutta on tässä kato aikaa, jos me ollaan niinku yli 60-vuotiaana vielä vedetään. Niin joo. Vantaan ratika avajaisissa. Veturin katolla. Ei! Toi olisi kova. Vantaan kaupunki, tää tehdään. Sitten se olisi vielä sillä tavalla, että se olisi kyllä kova. Joka pysäkillä pikkupitti. Joo. Vantaa Visa. Meillä on tämmöinen Vantaa Visa, jossa on niinku tämmöiset kustomoidut Vantaa-kysymykset aina niinku kaikille vierailijoille. Ja mä toivon, että toi Alin jinkku editoitiin tästä pois. Mutta ennen kuin mennään Vantaan Visailun pariin, niin meillä on ollut Vantaalta kääriä Euroviisuissa, niin tullaanko me joku päivä ehkä näkemään Amorphis Euroviisuissa? Jos meidän ura on täysin pohjamuudissa ja me tarvitaan jonkunnäköistä niinku tekohengitystä, niin ehkä sitten, mutta en mä kyllä usko. Mitä vikaa? Se olisi hyvä katsoa. Just äsken sanoit, että olette panostanut siellä niinku lavashowhun. Mitäs parempaa kuin siellä lavassa? Uuden musiikin kilpailu. Sanotaan, että se ei ole uuden musiikin. Se on enemmänkin silleen, että ai taasko uuden musiikin. Siis mä tykkään katsoa Euroviisuja. Se on tietenkin loistavaa viidettä, mutta se on ihan eri, mitä me ollaan. Ei se kyllä edusta oikein sitä, mistä me tullaan ja mitä me ollaan. Mutta jos mä muistan oikein, Jouni Hynynenhän sanoi, että häntä ei saa missään tapauksessa ikinä vain elämään. Ja nyt he sanovat, että heitä ei missään. Mikä tarkoittaa siis sitä, että me tullaan näkemään Amorphis joku päivä Euroviisuissa. Never. Jos teidän pitäisi valita näistä kahdesta, jompikumpi. Eli Vantaa Visa alkaa just nyt. Niin, Vantaa Visa! Mä ajattelin, että se alkoi tuossa Euroviisussa. Kumman te valitsit se mieluummin? Humppakeikka Hotelli Vantaa Tulisuudelmassa vai kaljakellunta Vantaajoessa? Sanotaanko niinku erillisenä? Ihan voitte vastata.
Kaljakellunta en ole kokeillut. En ole, mutta on joskus mielenkiinnolla seurannut, että se voisi olla ihan hauska. Joo, kyllä meillä on kaljakellunta. Siis meinaatko sitten tulisuudelmassa, että come on, Vantaa, hotelli Vantaa, siis tulisuudelma täysin remontoitu. Niin, mä oon soittanut tulisuudelmassa, mutta se ei ollut humppakeikka. Niin mäkin oon soittanut itse asiassa jonkun projektin joskus. Mun mielestä se olisi niinku, siis Amorfiksen biisit humppaversioina olisi ihan helvetin kova siellä. Hei nyt lavatanssi trendas nyt tosi kovaa. Meillä on humppaversio House of Sleep-kappaleesta. Just viime viikonloppuna mä olin D.O.D.n keikalla, missä oli eläkeläislämpäsen. Ne oli se vaivaistalossa, mikä on se meidän. Mä olin silleen, että hetkinen, nyt on tuttu meininki. Koska mä oon aikoinaan nähnyt, kun eläkeläiset on vetänyt, niin kun, siis mun mielestä se on ihan järjetöntä. Joo, mä soittiin siis humppaversio House of Sleepistä myös akustisena Martin Laakson Ostarin hautajaisissa. Joo. Se on erittäin hyvä. Et siinä mielessä kaljakellolta humpat on koettu jo. Aivan ihan tuli suuremmat humpat on nähty. Näin on. Hyvä vastaus. Jos tekisitte Vantaasta biisin, niin millainen se olisi? Onko se synkkä vai positiivinen? Kyllä se ehkä olisi semmoista melankoliaa ja vähän semmoista, se olisi varmaan aika semmoinen raskassoutunen kuitenkin. Kyllä mä luulen, että se jollain tavalla synkkyystää kuitenkin betonilähiöiden niin viidakosta ollaan kotoisin. Kyllä se synkkää. Mutta myös luontoelementtejä voi olla. Teidän tarina kuitenkin vahvasti on Kaleva on aina messissä kuitenkin tosi vahvasti. Niin mikä niistä hahmoista ja mielestä on eniten vantaalainen? Kullervo. Varmaan Kullervo, joo. Kullervo, se on mun mielestä aika hyvä. Se on aika hyvä. Kaikki nuoret kuuntelijat on mitä? Kuka ja mikä? Kuka? Ei, kyllä ne kuuntelee, kyllä ne tietää myöskin. Pitää järjestää Vantaa All Stars-konsertti, niin ketkä siinä olisi pääesiintyjinä? Teidän lisäksi tietenkin. Ketkä lämpää teitä? Ketkä lämpää meitä? No, pitää nyt varmaan luetella sitten semmosia, ketä on tuttuja tai kavereita Martin Laaksosta varmaan tai muualtakin, niin on tietenkin Westerinen yhtyeenä tietenkin. Joo, tuo Omnium Gatherum. Joo, Apokalyptikat ja mitäs muita näitä, onhan niitä muita. Onko niitä muuta? Kai niitä on. Apokalyptika ja te vedätte humppana Kääriän biisit. Tero Westerinen laulu. Tero Westerinen laulu. Tulisin katsoa. Mutta oli hyvä setti. Tulisin kyllä tolle keikalle. No, tulisin myös. Ehkä pitäisikö Sporan katolle. Sporan katolle. Hei, se pitää oikeasti tehdä. Ja joka vaunun päällä eri bändi. Siinä on niinku aina. Siinä voisi olla niinku... Siinä voisi oikeasti olla, että mä ensin tekee ne ruuat sinne ja sitten te olisitte siinä niinku ihan vaunussa. Sitten tulisi Sitten se voisi olla kyllä. Kääri olisi siinä jossain keskivaiheessa. Ei millään paljon Kääriä kohtaa, mutta pitää muistaa kuitenkin se, että se on niinku uutta Vantaata. Se ei ole sitä melankolia Vantaata. Se on semmoista niinku, hei Vantaa on kivaa Vantaata. Että se pitää mennä niinku aikajärjestyksessä silleen, että niinku viimeisellä ihmiset lähtee siis siitä, että kuinka synkkää se on ollut kohti sitä, että kuinka valoisa meidän tulevaisuus on. Ja sitten menee viimeisen kysymyksen me kysytään kaikilta aina tämä sama ihan vaan, että saadaan vähän ehkä nostettua niinku erilaisia paikkoja tai juttuja Vantaalta. Niin mitkä olisi teidän mielestä semmoinen niinku ehkä hidden gem Vantaalla tai joku, mihin te, jos teidän pitäisi tuoda ihminen, joka ei ikinä käynyt Vantaalla, niin mihin te veisitte sen? Jos ei saa vastaa. Vantakoskella. No niin, mä olin sanomassa, että jos ei saa vastaa Kuusijärvi, koska Kuusijärvi on niin hyvä ja kaikki haluaisi aina sanoa Kuusijärvi, mutta Vantaankoski, se on hyvä vastaus. Meillä oli ensimmäinen fotosessio, ensimmäisen levyn promokuvat kaikki otettu Vantaankoskella siellä. Oi, kova. Se oli hieno paikka. Se on hieno edelleen. Kävin siellä itse asiassa kauan. Viime kesänä kävin. Komea siltavarmat rakennukset. Siellä se on edelleen tosi. Joo, siellä Kuusijärven ympäristössä. Sitä ei saa vastaa. Mä oon käsitellyt se niin hyvin. Kaikki tietää se. Kaikki tietää se. Mutta se on kyllä, sekin on kyllä hieno. Ja hei, Häkkisen auki on patsas. Häkkissä. Sitä ei ole siellä. Eikö sitä ole? Se on tuolla, missä viimeksi oli näin. Moottorimuseo. Missä se oli? Moottorimuseo. Vauhtikeskuksen. Monta vauhtikeskuksen. Se kuulostaa paljon vahvemmin, mutta se on ihan, se on oikeasti kiva paikka sinne kautta. Joo. Hei, kiitos äijät. Kiitos. Nähdään seuraavalla Vantaa keikalla. Juuri näin. Sporan kato.